Ois jotain Rotmanista kysymissä Carmen. Tuli paha hiljasta, kusivana nilkasta. Teräkädes torilatka niljakasta. Mietin keniköhän poiki, oisko syytä vilkasta. Sillä väli Jannu päätti vilpasta. Seuraavana iltana 10 ovella. Haluks nää otella, pitäskö totella? Perinteinen selkäsauna, isoisä polvella. Vai siististi nippuun niska perse otteella. Viisai lähti lipettiin, lopi tai lopettaa. Late night latte, käytöstapoja opettaa. Eksyneet puudelit väärällä ovella. Onneksi on tottunut komentaa. Mikähän vittuuta maailma on menossa. Mieti tuhkakupi ääressä yöllä etukenossa. Tosi mies ampuu sisään, huolehtii vauvasta. Eikä revi omaisuutta narkkarilaumasta. Tosi mies panee eikä tappele. Ase on se muna, ite mies muna jatke. Tosi mies tarttuu naistava pakaroista. Pitää huolen myös naapurikakaroista. Tosi mies panee eikä tappele. Moiselle toiminnalle niskoja nakkele. Etämiehet panittaa പറന്ന് വരുന്നു. വന്നിരിക്കുന്നു. അതാ പോയി വീണ്ടും